Videomainonta lisää kuluttajien ostoaikeita tehokkaimmin, myös verkossa. Netti-TV:n katselu on keskittynyttä. Netti-TV-mainokset huomataan. Ruutu.fi mahdollistaa välittömän vuorovaikutuksen katsojan kanssa. Mainokset aktivoivat osallistumaan, hakemaan lisätietoa ja ostamaan. Viesti voidaan kohdistaa haluttuihin sisältöihin haluttuna ajankohtana. Spottimainonnan lisäksi palvelun brändätty ulkoasu vahvistaa huomiota. Brändi voi tuoda myös oman sisältönsä osaksi Ruutu.fiitä, esimerkiksi oman kanavan muodossa. Ruutu.fi. Vaikuta laadukkaiden sisältöjen parissa.